Tervetuloa mun kotiesittelyyn osa 2. Aikaisemmassa esittelyvideossa mä kierrätin teitä läpi kaikkien tämän talon huoneiden ja kerroin, mitä kaikkea sieltä löytyy ja minkälaisia remontteja siellä on tehty. Ja tässä toisessa osassa mä aion nyt kertoa esineistä, jotka mulle on erityisen tärkeitä. Sellaisia esineitä, joista mä en halua luopua. Mulla on tässä ensimmäisenä nyt kädessäni tällainen keraaminen hevonen. Mä oon löytänyt tän joskus ajat sitten mun lapsuuden kodin piharakennuksen vintiltä. Se oli vanha maalaistalo ja siellä oli paljon kaikenlaista tavaraa. Mä en tiedä tarkalleen kenelle tää on kuulunut, mutta mä veikkaisin, että mun isovanhemmille. Sitten mä olen tän joskus lapsena sieltä löytänyt kaiken muun tavaran seasta ja säilyttänyt sitä. Ja sitten taas aikuisena löytänyt niistä mun jostain lapsuuden tavaroista, joita on pakattu syrjään. Ja tää hevonen on mennyt rikki. Tässä on monessa kohtaa näkyy tällaiset murtumajäljet ja se on sitten liimattu takaisin kasaan. Ja mä en oikein edes tiedä, että miksi mä tätä säilytän, varsinkin kun se on rikkinäinen. Eikä tää ole alun perinkään mitenkään erityisen hienostunut tai varsinkaan arvokas. Mutta jotain tässä on, mikä kiehtoo mua. Mä oon mun mielestä kauniin näköinen. Ja ehkä se ajatus, että se on sieltä mun lapsuuden kodin piharakennuksesta kulkenut mun mukana näinkin pitkään, se jollain tavalla lämmittää mun mieltä. Joten tämä aion säilyttää jatkossakin. Jotkut esineet on enemmänkin semmosia sattumanvaraisia löytöjä. Mulla on tämmönen Gibson Girl savuke-rasia, tämmönen metallinen. Ja mä olen löytänyt tän Rompepäiviltä 5 eurolla. Ihan vaan siksi, että tää näytti kivalta. Tää oli jossain semmosessa ikään kuin romulaatikossa, missä oli paljon tällaisia erilaisia pieniä rasioita halpaan hintaan. Sitten mä myöhemmin huomasin eBayssä, että tällaista samanlaista rasiaa myytiin $300. Ja mä en tietenkään tiedä, että onko joku maksanut sitten tästä tämmöisestä rasiasta semmoisen hinnan. Enkä mä nyt välttämättä ajattele, että se rahallinen arvo tässä olisi se suurin tekijä, miksi mä haluan tämän säilyttää. Mutta se oli iloinen yllätys, kun tää oli ihan sellainen heräteostos, joka mä ostin vaan siksi, että tää näytti kivalta. Joskus tulee säilytettyä jotain aivan erikoisia esineitä. Tällaiset hienot hanskat. Mä olen löytänyt sieltä samalta piharakennuksen vintiltä, mistä tuon keraamisen hevosen. Ja nää on ehkäpä mun isoäidin vanhat. Nää ei mahdu mulle, mulla on liian iso käsi. Nää on todella pienikokoiset ja nää on myös rikki. Mä olen parsinut niitä. Mutta näissä on jotain ihanaa. Jotain tosi sellaista kaunista menneen maailman charmia. Ja sen takia mä haluan säilyttää näitä mun kodissa ihan vaan koristeena. Tässä taulussa on oikeastaan 2 tarinaa. Nimittäin tämä kehys on sellainen, joka on löytynyt täältä meidän piharakennuksesta, tämän nykyisen kodin piharakennuksesta. Tämä on mun mielestä aivan ihana vanha taulun kehys. Ja sitten taas tämä kuva on ostettu Tukholmasta kirpputorilta. Myyjän mukaan se on kirjan sivu 1500-luvulta. En tiedä onko se totta, onko se aito. Tästä jotenkin tulee mulle hyvä mieli, koska siinä on matkamuisto ja sitten on tää kehys, joka pelastettiin. Se oli aivan pölyinen ja likainen ja karmeessa kunnossa, mutta nyt se näyttää tosi kivalta. Joskus tulee säilytettyä huonekaluja ihan vaan tunnesyistä. Tää kaappi on mun sedän tekemä. Ja se on vähän huonossa kunnossa, sitä on kyllä vähän yritetty entisöidä. Silti tässä on tällaisia, sitten on tää pinnoite vähän kärsinyt. Tästä puuttuu helat. Nämä yllyt on jouduttu uusimaan kokonaan tähän.
Mutta mun setä on tehnyt tän ollessaan koulussa. Siis mä en nyt tarkkaan tiedä minkä ikäisenä, mutta koulupoikana. Ja musta on tosi vaikuttavaa, että siihen aikaan on nuoret miehet vaan nikkaroinut tällaisia. Ja yksi hauska yksityiskohta on se, että täällä on lyijykynällä kirjoitettu teksti täällä kaapin ovin sisällä, jossa lukee "Ei saa myllätä toisen kaapissa". Se on selvästikin ollut viesti mun sedän veljille, että ei saa mennä tonkimaan toisen tavaroita. Nämä on ihan ehdottomasti mun lempiastioita. Jos mun pitäisi valita jotkut yhdet astiat tai kupit kaikista mitä mulla on, niin ne olisi nämä Arabian Valencia-sarjaa. Näitä on enää 2 kuppia jäljellä ja ehkä jossain varastossa mulla on semmonen vähän halkeillu 1 kuppi lisää ja 3 lautasta, jotka nekään ei ole aivan prima kunnossa. Nämä on mun äidiltä. Hän on joskus nuorena ostanut nää ja sit mä olen saanut ne. Mä tykkään tästä kuviosta ja tästä väristä aivan mielettömästi. Ja mä olen joskus miettinyt, että ostaisin lisää näitä. Nythän mä en oikeastaan koskaan raski käyttää edes näitä, koska haluan, että ne säilyy eikä ne kulu enempää. Toisaalta nämä on nykyään aika kalliita. Monet keräilijät on näistä kiinnostuneita, joten voi olla, että mä nyt vaan tyydyn näihin 2 kuppiin. Ja sit siinä on vielä se, että näähän on nimenomaan teekuppeja, nämä laakeet ja isot. Ja mä rakastan teetä. Meillä on tapana ostaa matkoilta matkamuistoksi esineitä, monenlaisia esineitä. Monet niistä on sellaisia, jotka on esillä täällä kodissa sisustusesiineinä. Esimerkiksi nämä teekupit, nämä on ostettu Kreetalta. Se oli tosi tärkeä loma ja mun mielestä nämä kupit on aivan ihanat. Ne on paikallisen perheyrityksen käsin valmistamat ja musta on tosi kiva pitää niitä esillä täällä meidän kodissa. Myös tämä laatta tai pannunalunen tai mikä tää nyt oikeastaan onkaan, on ostettu matkamuistoksi. Tätä ei hirveästi käytetä, koska mä pelkään, että tää kuvio ja lasitus menis huonoksi jonkun vaikka kuuman kattilan alla. Mutta musta se on tosi ihana, tässä nämä värit ja nämä kuviot on kauniit ja mä tykkään pitää sitä esillä tossa hyllyllä. Mulla on myös tärkeää, että täällä meidän kodissa ei ole esillä pelkästään mun muistoja ja mun tavaroita, mulle tärkeitä juttuja, koska tää on muidenkin ihmisten koti. Ja tää tattikulho, tää on mun miehen ja tällä on sellainen tarina, että kun hän oli lapsi, niin hänen mummonsa luona oli tällainen samanlainen kulho aina keittiön hyllyllä. Ja tää ei ole se sama kulho, vaan mun mies on sitten ostanut jostain netistä tämän kulhon myöhemmin, mutta se on jotenkin mun mielestä kaunis ajatus, että hänen mummo, joka on edesmennyt jo aika kauan sitten, niin on vielä jollain tavalla läsnä täällä meidän kodissa. Multa on muuten kysytty, että onko tosi epäkäytännöllistä, kun on tällaisia avohyllyjä keittiössä, että pitääkö pyyhkiä pölyjä tosi usein. Vastaus on se, että ei ole mitenkään erityisen epäkäytännöllistä, koska näillä alemmilla hyllyillä on sellaista tavaraa, varsinkin tuolla puolella, mitä käytetään usein, joten ne on jatkuvassa kierrossa, niihin ei ehdi kertyä pölyä. Ja sitten taas tuolla ylemmillä hyllyillä, jossa on semmoista vähemmän
usein käytettyä tavaraa, niin niitä sitten ei niin oikeastaan huomaakaan, vaikka siellä vähän pölyä olisi. Että en ole kokenut tätä mitenkään hankalaksi. Yksi tällainen vähän hassu rakas esine on tämmönen mun isoäidiltä saatu maljakko. Mä sain tän häneltä joskus, kun mä olin ehkä just tullut täysikäiseksi. Ja nämä on hänen paikkakunnalla asuvan taiteilijan tekemiä. Täältä mä sain siis tämän ja muitakin tätä vastaavaa sarjaa olevia astioita. Silloin mä en tykännyt tästä yhtään. Mun mielestä tämä kuvio oli jotenkin tosi vanhanaikainen. Ja tässä on kieltämättä vähän sellaista 90-lukulaista tyyliä. Mutta mä olen alkanut pikkuhiljaa tykätä tästä, koska tämä muistuttaa mua mun edesmenneestä isoäidistä. Ja 90-lukuhan alkaa olla jo vintage, joten siksikin tää on mulle tärkeä esine ja tää on meillä aika usein käytössä mukkamaljakkona. Tää keittiön pöytä on sikäli erityinen esine, että tää on entinen leipomon työpöytä, eli tässä on leivottu leipää tässä tämän pöydän päällä. Mä oon ostanut tämän mun ystävältä, jonka mies oli se leipuri, jonka leipomossa tää oli. Ja jo he oli tehnyt tästä pöydän, tehnyt siihen tollasen jalustan, kun se leipomotoiminta oli loppunut. Ja kun he muutti toiseen asuntoon ja tää pöytä kävi heille tarpeettomaksi, mä ostin sen. Mä tykkään tästä, kun tää on täyttä tammea. Meillä on muutenkin tammea tässä keittiössä. Noiden laatikoiden vetimissä ja työtasoissa. Ja musta on hauskaa, että tällä pöydällä on tarina. Ja se sopii tänne meidän keittiöön. Tässä on vielä sellainen juttu, että meillä oli aikaisemmin 2 kissaa. Toinen on nyt edesmennyt ja hän on jättänyt tähän pöydän jalkoihin tollaset omat puumerkkinsä, eli raapinut sitä, mikä tietenkin ärsytti silloin aikanaan, että voisiko nyt jättää tämän huonekalun rauhaan, mutta nyt kun sitä kissaa ei enää ole, niin tavallaan se on ihan kaunista, että meillä on kuitenkin sellainenkin muisto sitten hänestä. Tämä peili on sellainen, että mä olen saanut sen mun vanhemmilta, jotka on saanut sen aikoinaan häälahjaksi mun isän veljeltä. Mun isän veljellä oli kehystämö, hän oli taidekehystäjä ja hän on kehystänyt tämän peilin siis itse. Ja silloin kun mä olin sellainen teini-ikäinen, mä harrastin piirtämistä ja maalaamista. Mä olin TET-harjoittelussa siellä mun sedän kehystämössä. Joten tää on silläkin tavalla mulle merkityksellinen. Ja aluksi mä ajattelin jotenkin, että tää tyyli on liian tällainen rumeluurinen ja kultainen ja kaikkea, ja mä ajattelin, että se ei sovi tänne meille lainkaan, mutta mä oon jotenkin tottunut siihen ja nyt mä oon sitä mieltä, että itse asiassa se sopii tänne tosi hyvin. Tämä, mikä näyttää sähkötaululta, vanhalta sähkötaululta, on oikeasti avainkaappi. Täällä on sisällä avaimia ja tää on ostettu huutokaupasta, mun miehen löytö. Ja musta on kiva, että meillä on tosiaan täällä talossa muitakin kuin mun maun mukaisia juttuja. Ja toki tääkin siis, mä tykkään tästä, ei siinä mitään, mutta että tänne on tullut tavaroita muidenkin kuin mun aloitteesta. Vielä olisi paljon tavaraa, paljon erilaisia esineitä, joilla on tarina ja joita mä voisin esitellä teille, mutta ehkä tää riittää nyt tällä kertaa. Joku saattaa nyt miettiä, että entäs sitten se aikaisempi video, jossa mä kerroin, että mä haluan ruveta viettämään enemmän sellaista minimalistisempaa elämäntyyliä ja karsia mun tavaroita. Että onko tää nyt vähän ristiriidassa, että mä kerron näiden esineiden tärkeydestä ja niiden tarinoista. Mutta mä en itse ajattele, että tässä on mitään ristiriitaa, vaan mä koen, että tällaiset esineet, joilla on joku tarina, joilla on joku merkitys mulle, niitä saa meillä ollakin. Kun taas sit sellaista turhaa tavaraa, joka ei oikeastaan liikuta millään tavalla, joka vaan kerää pölyä jossain varastoissa, niin sellaisista mä yritän enemmän päästä eroon. Ja jos nyt ollaan rehellisiä, niin nämäkään esineet ei ole mulle mitenkään sellaisia, että tiukassa paikassa mä en pystyisi niistä luopumaan, jos se tarve tulisi. Jos meillä olisi vaikka tulipalo, niin mä olisin kyllä
ennen kaikkea huolissani siitä, että mun perheenjäsenet tulee pelastettua. Ja jos mä sitten menettäisin nämä esineet, vaikka ne kuinka rakkaita onkin, mä iloitsisin vaan siitä, että me ollaan selvitty hengissä ja tavara on kuitenkin vaan tavaraa. Heräskö sulle jotain kysymyksiä tästä videosta? Tai onko sulla itsellä jotain tosi rakkaita esineitä, jotka on vaikka suvusta tai jostain ystäviltä saatuja lahjoja tai jotain muuta sellaista, mikä on sulle tosi tärkeitä? Vai ootko sä sitä mieltä, että tavaraa on vaan tavaraa eikä sitä kannattaisi pitää niin kauhean tärkeänä? Kiitos taas kun katsoit tämän videon, jätä kommentti, ota kanava seurantaa, jolle et ole sitä vielä tehnyt. Nähdään taas seuraavassa videossa. Pidä itsestäsi huolta. Moi moi!